Mun nimi on tosiaan Kirsi Santama. Mä oon Helsingin kaupungin työntekijä ja työskentelen Itäkeskuksen palvelutalojohtajana. Tällä hetkellä tosin en ole siellä, olen opintovapaalla, opiskelen Helsingin yliopistossa sosiaalityöntekijän pätevöitymisopintoja. Opiskelu mulla kuuluu ihan arkeen ja on kuulunut mun työelämään aina. Ja mä tykkään muutoksista. Mä oon itse sellainen, että mä oikeastaan hakeudun muutoksiin. Mun työhistoria Helsingin kaupungillakin on sellainen, että mä olen mennyt yksiköstä toiseen ja vähän niin kuin muutoksen mukaan. Mutta mä tiedän, että se ei ole kaikille ihan sellainen luonnollinen tapa työskennellä, että oikein haetaan niitä kriisejä ja muutoksia. Mua pyydettiin puhumaan muutoksista, joita ympärivuorokautisessa hoivassa on tapahtunut ja tapahtumassa. Ja meillähän on tietenkin erilaisia organisaatiouudistuksia tulossa. Sotesta puhutaan paljon. Me ei oikein kukaan tiedetä, että mitä se tulee tarkoittaa. Lainsäädäntöuudistuksia on ollut viime vuosina todella paljon vanhustyössä. Myös semmoinen yleinen ilmapiiri, mikä liittyy niin kuin vanhuksiin ja vanhenemiseen, on aika paljon muuttunut. Et ehkä semmoinen potilas- tai asukasnäkökulma on enemmän muuttunut sellaiseksi niin kuin ihmis- ja asiakaskeskeiseksi. Ja käsitteenähän asiakas on ihan erilainen kuin esimerkiksi potilas tai asukas, koska asiakas kuluttaa ja käyttää palveluja, joita me tarjotaan. Ja periaatteessa asiakas-sanalla on myös sellainen konnotaatio, että asiakas voi ikään kuin valita niitä palveluja. Että se on ihan toisenlainen sana kuin potilas tai asukas. Kotona asumisen tukeminen on tietenkin tarkoittanut meillä palvelutaloissa ja ympärivuorokautisessa hoivassa ylipäätään sitä, että asiakkaat on aika huonokuntoisia. Silloin kun mä aloitin 10 vuotta sitten Helsingin kaupungilla työt, niin silloin meillä oli vielä se kolmiportainen järjestelmä, että palvelutaloissa asui sellaiset suhteellisen virkeät ikäihmiset ja sitten ne siitä pikkuhiljaa siirtyivät vanhainkotiin ja jos se kunto vielä heikkeni, niin sitten pitkäaikaissairaalaan siirrettiin. Ja nythän tilanne on se, että kun asiakas saa sen ympärivuorokautisen hoitopaikan, niin siellä hän asuu elämänsä loppuun asti. Se tietenkin kaikilta hoitajilta edellyttää paljon enemmän osaamista. Palvelutalot on ainakin Helsingissä osa sellaista laajaa vanhusten palveluiden kokonaisuutta, ja muutospaineita tulee monesta suunnasta. Et palvelutalo on oikeastaan vähän semmoinen niin kuin hallinnollinen nimike, että kaikissa palvelutaloissa on muutakin toimintaa. On päivätoimintaa, palvelukeskustoimintaa, joissakin lyhytaikaishoitoa, kaikkea tämän tyyppistä. Että sehän edellyttää myös hoitajilta erilaista osaamista, kun ne asiakkaiden tarpeet on erilaisia. Tähän mä oon vähän kerännyt tällaisia viime vuosien muutoksia, mitä ikääntyneiden hoitoon ja hoivaan lainsäädäntö- ja ohjeistusnäkökulmasta on tullut. Sosiaalihuoltolakihan uudistui viime vuonna. Siihenhän tuli erikseen tämä kaltoinkohtelu mainintana. Sehän on vaikuttanut jo sillä tavalla meilläkin, että kaltoinkohtelu THL:hän ei se ollut THL, siis se oli Valvirasta, kun se tuli se kysely joo, viime vuonna. Eli tämä asia on varsin tapetilla yksiköissä. Ja meillä ainakin omassa yksikössä on puhuttu tähän kaltoinkohteluun liittyen myöskin siitä, että se vaatii hoitajilta sellaista orientaatiomuutosta. Sillä useimmitenhän siellä meidän ympärivuorokautisen hoidon yksiköissä ei me ajatella, että me kaltoinkohdellaan niitä ikäihmisiä, jos me vaikka niitä vähän sidotaan tuoliin tai nostetaan niitä sängynlaitoja. Meidän perusajatus on siinä, että me halutaan turvata sitä vanhusta. Että me ei ajatella, että me halutaan sille jotain pahaa. Ja se semmoinen orientaatio siitä, että niin kuin hyväksytään se, että jonkun verran ehkä niitä kaatumisia sitten tulee, tai sellaista epämääräistä liikkumista siellä yksikössä, kun se asiakas ei ole kiinni missään, niin sen hyväksyminen, että hoitaja ei pysty niin kuin suojelemaan
ihan kaikilta sitä ikäihmistä, niin se on tietysti semmoinen, mistä varmaan monessa yksikössä keskustellaan. Meillä on tullut sosiaalihuollon asiakirjalaki, joka on varsin uusi. Asiakaslaki tullut 2000-luvun alussa. Itsemääräämislaki, niin kuin varmaan monissa yksiköissä on puhuttukin, niin sehän on tällä hetkellä valmistelussa. Tosin se on ollut jo jonkun aikaa valmistelussa, että katsotaan nyt, että miten se tulee vaikuttamaan. Mutta varmasti tulee vaikuttamaan ikääntyneiden hoitotyöhön sitten, kun sieltä tuutista joku laki tulee. Myös on tulossa mahdollisia uudistuksia esimerkiksi vammaispalvelulakiin, joka sitten vaikuttaa ihan suoraan vanhusten hoitoon, koska monia palveluita vanhukset saa myös vammaispalvelulain kautta. Sotestahan me ei oikein tiedetä vielä mitään, mutta odotellaan kovasti ja ainakin meillä Helsingissä se valmistautuminen soteen on aika kiivasta. Ja se näkyy ainakin esimiespuolella niin kuin erilaisina kokouksina, koulutuksina ja tapaamisina. Laatusuositus on päivitetty 2013. Lääkehoidosta tuli vastikään uudet ohjeistukset. Eli tätä tämmöistä ohjausta ja normitusta tulee koko ajan. Liikuntaohjeistus on vuodelta 2011. Ravitsemussuositukset päivitettiin vastikään. Omavalvontasuunnitelmat on myös meillä kuntapuolella aika uusi juttu. Ja mä muistan, kun mä ensimmäistä omavalvontasuunnitelmaa itse tein, niin kyllä se niin kuin siinä joutui miettimään, että esimerkiksi sitä, että miten me kerätään asiakaspalautteita tai miten me käsitellään niitä, käsitelläänkö me niitä. Onko meillä sellaisia tilaisuuksia, missä me vaikka asiakkaiden ja omaisten kanssa käsiteltäisiin niitä asiakaspalautteita. Tuleeko meiltä palaute sille asiakkaalle enää siitä, että miten me ollaan käsitelty joku palaute, jos joku palaute on tullut. Kirjataanko me niitä johonkin ylös? Tästä mä oon itse omassa yksikössä jonkun verran puhunut, että paljonhan me saadaan myös niin kuin hyvää ja positiivista palautetta. Omainen sanoo, että te olette hoitaneet hyvin meidän asiakasta suullista palautetta, mutta kirjoitetaanko me niitä mihinkään ylös? Käsitelläänkö me niitä? Koska ainakin meidän yksikössä enemmän tulee positiivista palautetta, mutta se on useimmiten suullista ja se tulee siinä arjessa. Iso juttu, mistä en vielä ainakaan kovin paljon omassa yksikössä puhunut, mutta jonkin verran, niin siitä, että tulevaisuudessahan asiakas ja potilas on omien terveys- ja sosiaalitietojensa omistaja. Eli käytännössä tämä tulee tarkoittamaan sitä myöskin meillä ympärivuorokautisessa hoivassa, että asiakas pystyy jonkun tietyn ajan kuluttua katsomaan omilla verkkopankkitunnuksillaan ne asiat, mitkä hänestä on kirjoitettu. Mutta me ei vielä kovin paljon varmaankaan mietitä tuolla vanhustenhuollossa sitä, että miltä se meidän kirjaaminen näyttäytyy sen asiakkaan näkökulmasta. Tai miltä se näyttäytyy sen omaisen näkökulmasta. Et sitä jotenkin toivoisin enemmän mietittävän, että kuka sitä tekstiä lukee ja mitä me kirjoitetaan siihen ja kenelle se on kirjoitettu. Ja onko se kunnioittavaa ja tuleeko siinä ne relevantit asiat. Nimenomaan ajatellen sitä, että selkäytimessä olisi jo se ajatus siitä, että voi olla, että muutaman vuoden päästä se omainen voikin, se edunvalvoja esimerkiksi verkkopankkitunnuksilla käydä kurkkaamassa, mitä sinne on kirjoitettu. Tällä hetkellähän näin ei ole. Mehän itse päästään jo omia asioitamme katsomaan. Mutta kansahanke etenee. Joo. Mulla itselläni on semmoinen tausta, että mä oon tosiaan lähihoitaja alkuperäiseltä koulutukseltani ja sen jälkeen sitten lähtenyt yliopistoon ja nyt sitten jatkamaan. Ja oon huomannutkin, että aika paljon on ehkä tullut semmoista lainsäädäntöä ja normiohjausta sinäkin aikana, kun mä oon vanhustyössä työskennellyt. Mä oon itse 90-luvun loppupuolella valmistunut ja ollut paljon kotihoidossa töissä tai kotipalvelussa. Ja sehän on sellaista työtä, mitä ei sellaisenaan varmasti enää ole kovinkaan paljon sitä kotipalvelutyötä, mitä minä tein.
Mulle on lähihoitajakoulutuksessa opetettu silakoiden perkaaminen. Se oli silloin vielä sellaista olennaista taitoa, koska mä menin asiakkaan kanssa torille ostamaan silakoita. Sitten mä perkasin ne kotona ja sitten me paistettiin silakoita. Se oli itse asiassa tosi kivaa työtä. Mutta siis sellaista ei enää, sellaista ei ole. Meillä on aika paljon erilaisia hygieniaohjeita, mitkä on niin kuin tosi tärkeitä tietenkin. Ja ravitsemusohjeita. Paljon puhutaan yöpaastoista, proteiinin määrästä, seurataan BMI:tä ja katsotaan, että ei saisi niin kuin se yöpaasto jäädä kovin pitkäksi. Meillä on aika paljon sitä valvontaa ja vastuuta. Että se ympärivuorokautinen hoito sillä asiakkaalla, niin se on aika normitettua. Ja vaikka se asiakas ei sitä ruokaa nyt sitten niin kauheasti edes silloin illalla haluaisi, niin jotenkin sitä pitää sille tuputtaa, kun ei sillä saa olla sitä pitkää yöpaastoa. Meillä on paloturvallisuusohjeita ja nykyisin sitten kuitenkin pyritään siihen, että henkilöstöllä olisi omat vaatteet. Onko täällä, kuinka monella teistä esimerkiksi on siviilinomaiset vaatteet siellä työyksikössä? Yli puolella. Eli se on niin kuin oikeastaan se suunta, mihin mennään, että henkilöstö on niissä siviilinomaisissa vaatteissa. Ja se tietenkin tuo sitä kodinomaisuutta. Joskus mä oon kuullut, että joku on huolissaan siitä hygieniasta. Ja viimeksi, kun mä tästä samasta asiasta puhuin, niin siellä keskusteltiinkin siitä, että no miten se hygieniapuoli, kun ne on ne omat vaatteet siellä töissä. Mutta ei ole mitään näyttöön perustuvia tutkimuksia siis siitä, ettäkö ne siviilinomaiset vaatteet jotenkin lisäisi niin kuin pöpöjä. Sitten tietenkin, kun puhutaan näistä ravitsemusohjeista, niin toisaalta se ruoan pitäisi olla hyvää ja maistuvaa. Että onko se aina sitä? Ja miten me varmistetaan, että se on hyvä ja maistuvaa sille asiakkaalle, ja se asiakas saa sitä silloin, kun hänellä on se nälkä. Sitten pitäisi kuntouttaa, meidän pitäisi kävelyttää asiakkaita, ohjata heitä ryhmiin, mutta toisaalta on se vahva itsemääräämisoikeus. Mä huomaan itse, että nyt kun mä aloitin noi sosiaalityön opinnot, niin vanhana lähihoitajana, kun mä oon tottunut siihen, että mä oon tiennyt paremmin kuin se asiakas, että miten tämä homma menee, niin mun on ollut vähän vaikea välillä orientoitua niin kuin siihen, että joskus se asiakas on oikeassa silloinkin, kun se on jos ajatellaan objektiivisesti ottaen terveydentilaa, niin silloin kun se on väärässä, niin se on siitä huolimatta oikeassa. Ja että pitää niin kuin opetella munkin siihen, että täytyy niin kuin sallia sellaista omaa mielipidettä silloinkin, kun se ei ehkä lääketieteellisesti olisi se kaikista fiksuin asia. Nyt niitä asioita miettii toisella tavalla. Mulla on aika paljon vielä siinä opittavaa, mutta pikkuhiljaa kun mä tässä opiskelen, niin ehkä sitä omaa ajatteluaan saa muuttumaan. Mä oon ollut arviointi- ja kuntoutusyksikössä töissä ja tunnustan, että ei siellä kauhean usein kyselty, että haluatko sinä nyt lähteä kuntosalille. Se oli vähän sellainen juttu. Sitten tietysti, jos ajattelee sitä kodikkuutta ja sitten näitä meidän hygieniaohjeita ja paloturvallisuutta ja kaikkea, se ei ole aina ihan yksinkertaista, eikä selkeätä, että sellaiset huonekalut, jotka ehkä olisi kodikkaita, niin ne ei ole välttämättä aina sitten sellaisia järkeviä siellä yksiköissä. Ja mikä sen kodikkuuden tuo sinne? Onko se ne huonekalut vai onko se henkilökunta? Onko se henkilökunta töissä niiden asukkaiden kotona? Vai onko se asukkaiden kotisen henkilökunnan työpaikka? Miten siellä puhutaan? Miten siellä käyttäydytään? Kuka määrittelee ne aikataulut ja normit, millä sitä työtä tehdään? Mulle on yksi hoitaja sanonut kerran, että se koti on se hoitajan asenne.
että se kodinomaisuus tulee kaikista eniten läpi siitä hoitajan asenteesta, että miten hän suhtautuu. Onko hän vierailulla siellä asiakkaan kotona ja käyttäytyy siellä kunnioittavasti ja ehkä toimien niin kuin toivoisi, että omassa kodissa käyttäydytään. Et jokainen meistä voi vaikuttaa siihen, että onko se, miten kodikas se paikka. Asiakkaan asema on oikeudellistunut aika paljon. Oikeudellistuminen tarkoittaa sitä, että meilläkin lainsäädännössä on vahvistettu aika paljon ikäihmisten oikeuksia viime vuosina. Valinnanvapaus tulee tietenkin tämän sotenkin mukana varmaan lisääntymään entistä enemmän. Me kuntapuolella ollaan varmaan tässä eniten mietitään niitä erilaisia muutosasioita. Meillä on ostopalveluita, palveluseteleitä, tämä asiakkuus ja asiakkaan valinnanvapaus tietenkin voi vaikuttaa siihenkin, että mihin se asiakas sitten loppupeleissä ne omat markkansa tai siis euronsa vie. Ja mitä tapahtuu sille kunnan omalle toiminnalle? Henkilökohtaisia budjettejahan myös kokeillaan jossakin. Myös Helsingissä on kokeiltu. Mutta myös tämä asiakkaan oikeus tarkastella omia tietojaan niin on sellainen, mistä ehkä kannattaisi niin kuin siellä omissa porukoissa vähän jo pikkuhiljaa ruveta puhumaan, että mitä se tarkoittaa sille kirjaamiselle. Mä itse tiedän, on joskus vuosia sitten yhdessä yksikössä, kun mä vähän katselin niitä päivittäisiä kirjaamisia, niin sieltä kyllä huomasi, millä tuulella se hoitaja on ollut töissä sinä päivänä. Se niin kuin näkyy siitä kirjaamisesta. Minusta nykyään vähemmän, ja Itäkeskuksessa en ole sellaista huomannut. Tästä on jo useampi vuosi aikaa, mutta minusta se oli niin kuin jotenkin niin. Mulla jäi se niin hyvin mieleen, kun mä kattelin siellä niitä kirjauksia, että miten se voidaan niin kuin ilmaista se asia joko positiivisesti tai negatiivisesti, se sama asia. Siirin mummo ei taaskaan lähtenyt alakertaan syömään. Taaskaan. Esimerkiksi. Tietysti yksi iso asia Helsingissä on myös niin kuin se, että aika paljon koulutustaustat on erilaisia ihmisillä ja myös tehtäväorientaatio on erilainen. Mulla on itsellä lähihoitajatausta, mutta siellä on vielä työelämässä perushoitajia, mielenterveyshoitajia, lastenhoitajia, kehitysvammahoitajia. Ja kaikki on päteviä tekemään sitä samaa työtä. Kodinhoitajatkin on aika monet pätevöityneet lähihoitajiksi. Ja se koulutustausta, minkä sä oot, niin kuin se koulu, minkä sä oot käynyt, sä oot sieltä semmoisen tietyn tehtäväorientaation saanut. Ja siellä koulussa silloin, kun sä olet ollut ja kun sä oot sitä työtä tehnyt, niin siellä on opetettu, että millainen on hyvä hoitaja. Ja johtajana sen huomaa, että siellä on hyvin erilaisia näkökulmia siellä tiimissä siitä, että mikä on hyvä hoitaja. Tekin olette varmaan huomannut, kun puhutte porukoissa, että siellä kaikki tietenkin tekee sitä työtä hyvin, siitä ei ole epäilystäkään, mutta se, että mitä se hyvä hoitaja sen työvuoron aikana tekee, niin se varmaan vaihtelee aika paljon. Se riippuu vähän siitä, että minkälaisella koulutustaustalla olet tullut, mutta myöskin sun omasta persoonasta. Mä oon itse silloin aikoinaan suuntasin lähihoitajana mielenterveys- ja päihdetyöhön, ja mä en kyllä lähtisi sairaalaan töihin sillä mun orientaatiollani. Siitä ei hyvää seuraisi. Mutta myöskin meillä on nykyään erilaisia työntekijöitä siellä. Meillä on geronomeja, sosiaaliohjaajia, fyssareita, toimintaterapeutteja. Ja sen lisäksi, että siellä on hoitajia ja sairaanhoitajia, joilla on erilaisia orientaatioita, niin mitä sitten, kun siellä on myös näitä muita ammattiryhmiä? Mitä ne niin kuin tekee? Ja onko se niin kuin järkevää tekemistä? Ja onko se sellaista tekemistä, että sitä kannattaa tehdä? Tätä keskustelua käydään aika paljon myös. Nythän sekä vanhuspalvelulaissa että sosiaalihuoltolaissa korostetaan sitä,
että asiakkaalla tulisi olla oikeus osallisuuteen ja mielekkääseen tekemiseen. Tämä on mun mielestä hirveän hyvä kuva ja mä käytän tätä usein meidän omissakin kehittämispäivissä, kun mä puhun siitä, että miltä johtaminen saattaa joskus näyttää työntekijästä, mutta nyt mä puhun tästä siitä näkökulmasta, että miltä se tasa-arvo saattaa näyttää, kun meidän asiakkaat on erilaisia. Periaatteessahan nyt tämä tehtäväksi anto tällä mieshenkilöllä tässä on ihan reilu. Hän sanoo, että jotta mä oon niin kuin tasapuolinen tässä valinnassa, niin teillä kaikilla on sama tehtävä. Että teidän pitää kiivetä tuohon puuhun. No kun te katsotte sitä sakkia siinä, niin te pystytte varmaan hyvin päättelemään, että ei se ihan tasapuolinen ole se tehtävä siinä kaikille. Ja samahan se on teissä työntekijöissä tai sitten asiakkaissa. Te olette hirveän erilaisia. Teillä on omia vahvuuksia jokaisella työntekijällä, mutta myös niitä omia tuen tarpeita. Ja esimiehen täytyy pyrkiä tukemaan tietenkin jokaista yksilöllisesti. Ja se voi näyttäytyä joskus sillä tavalla, että se esimies ei olekaan ehkä tasa-arvoinen. Ja sitten taas vastaavasti hoitotyössä, jos ajatellaan sitä tasa-arvoa ja yksilöllisyyttä, niin mä itse olen sitä mieltä, että semmoinen positiivinen diskriminaatio olisi suositeltavaa meillä näissä hoivapaikoissa. Eli annetaan sille enemmän, joka enemmän tarvitsee. Et se, että kaikki saa yhtä paljon, niin kaikki ei ehkä tarvitse välttämättä yhtä paljon. Ja tämä on varmaan semmoinen, mikä hoitajia joskus ehkä harmittaakin, että joku sellainen asiakas, joka on aivan ihana ja sympaattinen ja pärjääkin ehkä vähemmillä avuilla, niin sitten sitä itse miettii, että voi vitsi, kun mä en voi tolle antaa yhtään enempää, kun mulla ei ole sitä aikaa. Että se aika menee niin nappiin niiden kanssa, jotka todella mua tarvitsee. Mutta tätä kannattaa miettiä myös silloin, kun esimiehen kanssa käy niitä keskusteluja, sillä esimiehen työ saattaa joskus olla vähän tämmöistä. Siellä on yksi, joka tarvitsee lyhennettyä työvuoroa ja siellä on yksi, joka ei voi tehdä öitä ja sitten siellä on yksi, joka haluaa tehdä vain päivää ja sitten siellä on yksi, joka tarvitsee jostain muusta syystä jotakin. Ja sitten siellä saattaa olla joku, joka tarvitsee muuten tukea ja esimiehen olisi periaatteessa pystyttävä joustamaan niissä kaikissa tilanteissa. Lähiesimiehen työ on kova duuni. Onneksi mun ei tarvitse enää olla lähiesimies. Se on erittäin, erittäin tiukka työ. Tähän mä oon valinnut tällaisia Lego-ukkeleita. Kun mä ajattelen, että työ on menossa vähän siihen suuntaan, että sä kasaat itses, kun sä meet uuteen työpaikkaan tai tulee joku uusi tilanne, niin sä vähän niin kuin kasaat itses aina uudestaan. Lähihoitajahan on oikeastaan semmoinen hybridiammatti jo muutenkin, koska siihenhän yhdistettiin aika monta. Ne, jotka muistaa sen historian, lähihoitaja-ammatin historian, niin siihenhän yhdistettiin kymmenkunta vanhaa sosiaali- ja terveysalan tutkintoa. Niin sehän on niin kuin perinteisesti jo vähän tämmöinen hybridiammatti. Mä oon laittanut tuonne jo yhden ukkeli, jolla on niin kuin kaksi päätä. Koska mä itse koen, että joskus johtajana niin täytyy olla niin kuin hirveän monessa roolissa ja niitä on aika vaikea niin kuin yhdistellä ja joskus se tuottaa vaikeuksia, että henkilöstöä täytyy kuunnella antaa mahdollisuuksia keskusteluun, mutta sitten toisaalta täytyy välillä olla tosi tiukkana jonkun yhteistyökumppanin kanssa, että joku homma hoituu. Niin se ei aina niin kuin mene ihan samalla tavalla. Puhutaan tällaisista hybridiammattilaisista, eli perinteisistä ammattiin liittyvää osaamista on, mutta myös pitäisi olla muuta osaamista. Meiltä edellytetään nykyään entistä enemmän niin kuin kykyä joustaa ja rakentaa se työtehtävä tarpeen mukaiseksi. Ja semmoinen, mikä mulla varmaan tuossa seuraavassa diassa tuleekin, niin yksi semmoinen iso asia, mikä tähän liittyy myös, niin on se, että täytyy toisaalta myös joskus hyväksyä, että
jotain osaamista, mitä sulla on, niin sä et pysty hyödyntämään siellä työssä. Ehkä sitten seuraavassa, mutta ei tässä työssä. Tutkintohan antaa meille vasta perusvalmiudet, että se ammatillinen osaaminen syventyy siellä työpaikalla. Puhutaan kompetenssista, kvalifikaatiosta ja asiantuntijuudesta. Kvalifikaatiohan on se, mitä työnantaja edellyttää. Se on se, mitä te saatte koulusta ja mitä työnantaja edellyttää. Kompetenssi on se osaaminen, millä sinä sitä teet. Ja esimerkkinähän voisi ajatella, että minä olen tosiaan koulutukseltani lähihoitaja, mutta en nyt ihan sukkana lähtisi tästä niitä töitä tekemään. Eli minulla on kvalifikaatio ihan kunnossa, mutta kompetenssi voisi vähän olla kyseenalainen, kun mä lähtisin tuonne palvelutaloon tekemään jotain hommia. Mä en osaa käyttää enää nostolaitteita. Taitaa olla, kun mä aina silloin tällöin menen sinne kentälle, niin esimerkiksi jo vaippojen vaihtaminen tuottaa mulle vaikeuksia, kun mä vähän katselen niitä, niin ne on niin moderneja nykyään, että mä edes tiedän, miten päin ne menee. Eli mulla on siis periaatteessa oikeus toimia lähihoitajana, mutta kompetenssi ei ole kyllä varmaan ihan A1. Sä voit myös rakentaa asiantuntijuutta, kun sulla on se kvalifikaatio ja sulla on riittävä kompetenssi, niin sen päälle sä voit rakentaa asiantuntijuutta ja ollakin superhyvä jossakin. Puhutaan sellaisesta, että sä voit siinä työssä niin sanotusti yletä sillä tavalla, että se tapahtuu niin kuin vaakatasossa, koska sä voit niin kuin syventää osaamista. Työtähän me tehdään aika erilaisella tempolla kuin aikaisemmin, ja informaatio kulkee nopeasti, ja sitä tulee paljon. Ja myös aika paljon niin kuin sellaista, mitä on koulussa opittu, niin menettää merkityksensä. Mä muistan, kun mä oon lähihoitajaksi opiskellut, niin ei silloin mitään inskakyniä ollut. Et silloin opeteltiin ihan toisenlaisilla vehkeillä antamaan insuliinia, ja onneksi nykyään ei enää tarvii. Ja aika paljon meillä on nykyään vastuuta myös itsellä siitä henkilökohtaisesta kehittymisestä ja uudistumisesta, työntekijöillä itsellään. Siis eihän työnantaja tarjoa tietenkin koulutuksia, mutta että se oma intressi on kuitenkin se, mikä vaikuttaa kaikista eniten. Joo, nyt loppuu. Katsotaan, montakohan diaa mulla tässä nyt on. Mä voisin tämän vaikka No joo. Tietenkin suurin asia on, että itse tahtoo kehittyä siinä omassa työssään. Ja siitähän se asiakin hyötyy. Ja henkilöstön liikkuvuus on sitten sellainen asia, mikä aika paljon kehittää. Me Helsingissä puhutaan henkilöstön liikkumisesta tällä hetkellä aika paljon. Yksiköiden sisällä, mutta myöskin niin kuin poikkiorganisaation. Tämä on oikeastaan tärkeämpi kuin tuo aikaisempi. Eli muutokseen yleensä liittyy aika paljon tunteita, ja ihminen luonnostaan pelkää tuntematonta, koska yleensä silloin ne oman osaamisen heikkoudet tulee esille. Ja mun työkokemuksen mukaan niin sosiaali- ja terveysalan työntekijät on sitoutuneita, motivoituneita, korkeasti koulutettuja ja haluaa tehdä hyvää työtä. Ja silloin, kun tulee paljon muutoksia, niin se kyky tehdä hyvää työtä, sä et aina pysty tekemään ihan sellaista työtä, kuin sä haluaisit. Mun omassa yksikössä toteutettiin semmoinen esimiestyö uudelleenorganisointi viime vuonna. Ja yksi semmoinen iso asia siellä tietenkin oli se, että hoitohenkilökunta joutui perehtymään paljon uusiin asiakkaisiin. Ja sä et enää pystynytkään tekemään ihan niin hyvää työtä kuin aikaisemmin. Ja tuon Gustav Molanderin tunneresonanssisanan halusin ottaa tähän ihan sen takia, että silloin kun niitä muutoksia siellä yksikössä on, niin se tunne siirtyy ihmisestä toiseen, mutta myös asiakkaasta toiseen. Mä tuossa meidän yhdessä yksikössä keskustelin henkilökunnan kanssa tuossa muutama kuukausi sitten, niin siellä hoitajat sanoi mulle, että yksi ihminen saattaa, jos yksi ihminen on pahalla päällä työvuoron tullessaan, niin se voi olla, että hetken päästä kaikki on pahalla päällä. Allekirjoitatteko saman? Että se, että millä fiiliksellä sä menet sinne töihin, niin se vaikuttaa niihin asiakkaisiin ja se vaikuttaa koko siihen tiimiin, jonka kanssa oot töissä. Mä itse
haluan kuitenkin korostaa sitä, että silloin kun muutosta käydään läpi erilaisissa yksiköissä, ja teilläkin kaikilla erilaisia muutoksia varmasti yksiköissä on, niin kriittisyys ja negatiivisuus ei ole sama asia. Siis sä voit olla kriittinen ja eri mieltä ja tuoda epäkohtia esille, ja se ei ole sama asia kuin negatiivisuus. Mä omassa yksikössä aina sanon, että se on hirveän hyvä, että mun henkilöstö tuo esille niitä asioita, mitkä menee päin honkia. Kun mä oon itse niin semmonen jotenkin, että kaikki, mikään ei voi koskaan mennä huonosti, että mä vaan menen eteenpäin ja kaikki on aina niin kuin hyvin, niin täytyy tuoda esille myöskin niitä muutoksia suunnitellessa ne asiat, mitkä vois mennä huonosti, koska ne kuuluu osana siihen suunnitteluun. Ja sitten ihan viimeisenä vielä, että silloin kun asiakasta niin kun hoidetaan, niin kuka siellä on se asiantuntija? Että onko meillä se kyky luopua siitä omasta ajattelusta ja tietämisestä, että mikä on sille asiakkaalle oikein? Ja muokataanko me toimintaa asukkaiden ja omaisten mukaan vai sopeutuvatko he meidän valmiiseen rakenteeseen ja käytäntöihin? Mulla oli tässä lopussa vielä tämä Riitta Koivulan väikkäristä, olin poiminut muutamia asioita. Ja siinä väikkärissä esimerkiksi semmoisena mielenkiintoisena juttuna tuli just se, että miten meillä ne rakenteet on niin kuin tietyn tyyppiset ja ne omaiset ja asiakkaat niin kuin sopeutuu niihin rakenteisiin, eikä osaa edes kyseenalaistaa niitä. Ja me vaihdetaan esimerkiksi aikataulutusta tai tehdään huonesiirtoja tai vaihdetaan huonekalujen paikkoja huomioimatta ollenkaan sitä, että miten se vaikuttaa siellä esimerkiksi sen asiakkaan tai omaisen arkeen siellä yksikössä. Ja harvoin me niissä konsultoidaan asiakkaita tai omaisia, että mitä te olette mieltä, että onko se telkkari parempi tuossa vai tuolla. Ja toinen semmoinen, mikä siinä tuli esille, niin on se, että aika paljon me ajatellaan noissa ympärivuorokautisen hoidon paikoissa ne läheiset ja omaiset niin kuin resurssina, ei kumppanina. Et me ajatellaan, että milloin heistä saa eniten apua. Ja nyt mulla loppuu aika, eli mä en tätä kokonaan nyt ehdi käymään läpi. Mutta siis, joo, lähtee. Kiitoksia. Kiitoksia Kirsi Santama. Tuommoinen vaihtopää olisi kyllä itsellekin ihan hyvä, että voisi semmoisen leikopään vaihtaa. Tuntuu sen verran tyhjälle tämä oma pää. Oliko kysymyksiä yleisöllä? Nyt olisi hyvä kohta kysyä. Ulla Rytjö ja Kinaporista. Mä asiakas. Asiaa sitä kannalta vaan mietin. Kiitos vaan, se oli tosi mielenkiintoinen ja kiva tämä sun esitys. Mutta kun mä niin kuin pyrin mun yksiköissä siihen, että meillä on kyllä niin kuin asukkaita, koska me ollaan kotona. Mä en niin kuin taas näe, että kotona voi olla asiakas, vaan oltaisiin niin kuin samaa porukkaa. Joo. Et mun mielestä ryhmäkotiin jotenkin se asiakas tuntuu aika niin kuin vieraalta käsitteeltä. Mutta mä ymmärrän kyllä sun niin kuin pointin ja sen tavallaan, ostan, mutta silti mun mielestä kotona ei voi olla asiakas. Joo. Itse asiassa kyllä meilläkin varmaan enimmäkseen puhutaan asukkaista. Se varmaan liittyy oikeastaan siihen, että palvelutaloissahan meillä on palvelukeskustoimintaa ja päivätoimintaa ja kaikkea muuta toimintaa, mutta se on ihan totta, asukkaita ne on. Ihan hyvä huomio ja tarkennus. Kiitos. Olisiko muilla kysymyksiä tai kommentteja? Niitä ei ole viestiseinällä nyt tässä, niin jatketaan eteenpäin ja myöhemminkin voi kysyä.